Aada. Erinomainen kontakti. Ja just se itseksi ajattelin, että Väinölle mun ihan turhaan selittää, miten koira on tullut kouluun. Voi tulla opittua takaspäin. Ja sitten lähdössä Australian painonumero Stella, Emma Sofia, Sten Roos, Australian painonumero Cover. 3-3 kikku, 3-4 Aako, 3-5 Frida valmistautuu. Se on terrieriforveria radalta hylkyt. Jaha. Seuraavaksi radalle lähtee Espanjan vesikoira Luka. Ja ohjaajana tällä kertaa Elina Kylliäinen. Valmistautuu 3-2 Rocky, 3-3 Aada, 3-5 Siellä mentiin väärään päähän putkeen, mutta katselin tossa, että Maria